Nyt ollaan tultu taas tänne Turkuun katsomaan, mitä täällä Meslapajalla Jarmo on nyt puuhannut vuoden aikana. Eikö siitä ole aika lailla vuosi, kun me käytiin täällä viimeksi? Aika liki vuosi, joo. Joo. Scan-Officen vikkelät latauslaitteet. Lämmittää. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Mutta otetaanko ihan pieni kertaus nyt tästä sun projektista? Eli kyseessä on tällainen Mersu, johon on vähän lisätty Teslaa. Joo, eli se on vanha 450 SLC Mersu vuodelta 73 vai 74. Se tosiaan tuli mulle ilman moottoria, ilman tekniikkaa, ilman apurunkoja, ilman mitään. Mä kunnostin korin siitä ja sitten lähdin Teslan voimalinjaa integroimaan siihen. Niin, eli tässä on nyt siis nelivetosen Teslan voimalinja. Tämä ei nyt ollut pelkästään, että vaihdetaan vaan moottoreita, vaan että... Juu, tässä on nelivetosen Teslan etuakselisto ja taka-akselisto sisältäen kaikki tukivarret ja apurungot, ohjaustehostimen, jarrutehostimen sekä moottorit eteen ja taakse. Eli tässä on aika mittavat peltityöt ja korimuutokset tehty, että on saatu nämä kaikki Teslan niin kuin jousitukset ja akselit sopimaan tänne. Kyllä. Se oli hauska lähtökohtaisesti, kun lähdin tekemään, ajattelin, että joutuu runkopalkkeja muokkaamaan ja sehän on semmoinen, mistä ei välttämättä katsastusmiehet tykkää hirveästi. Tässä jotenkin ne Teslan korvakkeet kaikki osuu suoraan runkopalkkien linjaan. Eli mun piti tavallaan vaan muokata sinne oikeat kierteet ja oikeat kupit sitä runkopalkkia vasten, niin se meni jotenkin tosi kivasti ja katsastusmiestä kun konsultoin, niin hän oli hirveän iloinen siitä, että ei tarvitse painia sitten semmoisen kanssa. Joo. Ja eikö tätä ollut levennetty myös, 10 senttiä vai kuinka paljon? 10 senttiä suurin piirtein, eli siitä on koko se kylkilinja otettu tästä katki tai halki ja sitä otettu ulospäin ja sitten on tehty tämmöiset pienet pokkaukset tuohon ihan sen takia, että muuten nuo renkaat olisi jäänyt, tai itse asiassa jarrulevyt olisi jäänyt jo ulkopuolelle korilinjaa, niin piti hiukan levittää, että saa ne järkevästi mahtumaan sinne. Niin nyt kun pelataan Teslan akseleille, niin se auto on niin paljon leveämpi, niin on pakko levittää sitten sitä autoa. Kyllä. Senkin takia. Mutta sitten viime vuodesta, niin tämähän on nyt maalautunut tässä jo lopulliseen väriinsä. Silloin oli vaan vähän pohjamaalia paikkapaikoja. Joo. Mitäs muuta tässä on tapahtunut? No siellä on vähän hierottu alustaa kondikseen, säädetty sitä, että on kaikki saatu toimimaan. Moottorit on nyt ohjelmoitu kunnolla viimeisiin säätöihin. Se nelivedon ohjaus on tehty. Sitten mä oon lisännyt sinne tämmöisen ajoneuvon hallintayksikön, jonka kautta sit ohjataan noita moottoreita yhtenäisesti. Ja sieltä pystyy sitten valitsemaan kaiken näköisiä vetosuhteita sun muita. Et se on niinku tavallaan keskitetysti nyt näiden kummankin moottoriohjaus kanväylän kautta. Et siihen on mennyt nyt aika paljon aikaa sit. Ja toki maalaus ja sitten taas kaiken kasaus, niin se oli jonkinlainen homma siinä välissä. Ja sisustakin on nyt tullut tänne jo. Aika hyvän näköistä on. Onko tämä nahkaa vai keinonahkaa vai? Tää oli jotain keinonahkaa, että se ei aitoa nahkaa ollut. Joo. Alkuperäiset takapenkit on verhoiltu, että tässä tulee nyt taas 4-paikkainen sitten, niin pääsee lapset kyytiin. Ja kojataulua on sinne ilmestynyt myöskin. Joo, siinä on näytöt puuttuu tällä hetkellä. Ne on tuossa mun työpisteellä vähän ohjelmoitavana, eli siihen tulee 2 tommosia 14-tuumaisia kosketusnäyttöjä, mistä sit toinen toimii niin kuin ajomittaristona ja toinen on sitten semmoinen, mistä pystyy hallitsemaan kaikkia toimintoja. Joo. Vetosuhteita ja puhallinta sun muuta. Ja sä oot kaikki ohjelmoinnitkin oot tehnyt itse? No siinä ohjelmoinnissa mulla on kaveri jeesaa hiukan, että mulla ei toi graafisen käyttöliittymän tekeminen ei ole semmoinen vahvuusala, niin Joo. Siinä on kaveri. Sulla on joku heikkousalakin. Löytyy paljonkin. Paljonkin löytyy niitä, mutta se on semmoinen, että menisi turhan paljon aikaa opetellessa ja näprätissä sitä. Että se on kiva, kun kaveri pystyy jeesaa siinä. Joo. No silloin vuosi sitten sä taisit mainita, että tämä on kyllä vuodenvaihteessa valmista ja alkuvuonna. Mutta nyt on taas vuodenvaihde lähestyy, niin mikä se nyt on uusi tavoite? No, American Car Show, eli se on nyt sitten pääsiäisenä. Ja tämä pitäisi saada sinne sitten ihan viimeisen päälle kunnossa. Mitä siihen pitää vielä sitten tehdä siihen mennessä? No yksi ainakin on katsastus. Ja se, että tämän saa katsastettua, niin lokarit, puskurit,
lasit, kromilistat ja sitten akku tonne taka-akselin päälle. Äkkiä tolleen kun miettii, niin siinä ei loppupeleissä mitään älyttömästi ole hommaa, mutta sitten kun jokainen kromilista, mikä tulee tähän ja tänne, niin kaikki kun yksitellen pitää käydä läpi ja hipostella ja hioa ja maalata ja viimeistellä, niin se ottaa yllättävän paljon aikaa aina. Joo. Ja sitten on moottoreiden jäähdytys, nestejäähdytys tarvii vielä putkittaa. Muuten on kaikki paikoillaan suurin piirtein, siellä on nuo jäähdyttimet ja puhaltimet, nestesäiliöt tarvii vielä kiinnittää ja sitten tosiaan letkut paikoilleen ja pumput paikoilleen, niin saa sen. Ja sitten toki isoin homma on varmaan se, että kun kaikki laitteet kommunikoi nyt tällä hetkellä tavallaan itsensä kanssa ja sitten ne lyödään kaikki samaan nippuun, että niiden pitäisi vielä puhella toistensa kanssa, niin siinä tulee olemaan jonkun verran jumppaa, mutta se tavallaan ei estä sitä, etteikö sitä saisi siitä katsastettua ja vietyä sinne Amerikan Car Show'lle. Ne on semmoista hipostelua sitten varmaan ensi talven aikana, ensi kevään aikana. Joo. Mutta sä oot ilmeisesti ollut katsastusmiehen kanssa jutuissa tässä pitkin projektia, että sikäli ei pitäisi tulla mitään yllätyksiä. Ei pitäisi olla mitään yllätyksiä, että se on aika pitäisi olla suoraviivainen homma. Mitä sä antaisit ohjeeksi niille, jotka on vähän suunnitellut jotain sähkökonversioa, niin millaisesta aihiosta se kannattaa aloittaa? No vanhempi kuin 2000 tai vanhempi kuin 1999. Okei. Niin sitten ei tule näitä EMC-vaatimuksia ja siinä on jotain muitakin vielä, mitä ei tarvitse täyttää. Et vanhempi koppa, niin se helpottuu vaatimusten suhteen. Ja sitten toki kaikki runkomuutokset ja tällaiset niin kannattaa selvittää katsastusmiehet jo ennakkoon. Ja sitten on kolmas juttu, on vaihdettujen osien määrä, eli sitä ei tavallaan kannata ylittää sitä 50-49%. Eikä sekään ole sillä tavalla este, koska jos sen ylittää, niin sitten se autovero maksetaan sen auton tavallaan valmistusvuoden mukaan ja sitä ei identifioida uutena autona, miten se oli joskus aikaisemmin. Eli se vero on varsin kohtuullinen silti. Mitä se voisi olla tässä, jos... Tässä se voisi olla jotain tonnin luokkaa suurin piirtein. Joo, no niin, se ei sitten tässä projektissa nyt kauheasti kuitenkaan merkitse sitten. Mutta sä oot nyt päässyt siis jo ajamaan tällä, kun sä oot päässyt säätelemään niitä moottoreita ja oot sä päässyt isommalle tielle jo kokeilemaan? En ole, että ihan tässä hiekkatiellä, kun mulla ei se jäähdytys vielä ole noissa moottoreissa toiminnassa, niin se 500 metrin ajon jälkeen alkaa rajoittamaan moottoreiden tehoa ja sitten 700 metrin kohdalla se ei enää jaksa liikkua. Okei. Se on vähän ikävä. Lähinnä semmoista, että ne toimii synkassa, kumpikin moottori vetää ja se vetosuhde on samanlainen, niin se on ollut nyt se. Niin oliko niin, että tulee jotkut toiset vanteet sitten, että nämä on vaan tällaiset siirtelypyörät? Joo. Siihen tulee semmoiset aerotyyliset vanteet, niissä on pientä reikää ulkokehällä ja sitten on Mersun logo keskellä ja pieni lippa. Joo. Tai huuli. Et ne on custom tehty sitten tähän. Pystytkö sanoa, että paljon sulla on nyt mennyt tähän aikaa ja euroja? Aikaa on mennyt, en mä osaa sanoa. Suunnittelu ja kaikki tunnit, niin ei mitään haju. On mennyt todella paljon. Varmaan yhden omakotitalon rakentamisen verran. Niin. Ja sitten niin rahaakin on mennyt melkein omakotitalon verran jo. Niin. Kyllä siinä alkaa olemaan sitten. Et kaikki nykypäivänä on niin tyyristä, että pienetkin nippelit kun käyt hakemaan, niin se on heti, yksi nippeli on 10 ja kun niitä hakee 10, niin se tekee heti, varmaan se 100 kiloa alkaa pian ole hakattu kiinni. Niin tää kattohan, sinne on tullut myös nyt tää rättikatto. Mistä autosta tää oli peräisin? Tää on Renault Twingosta. Eli tässä on semmoinen hauska tarina, että tässä oli alun perin Mercedeksen oma kattoluukku, tämän kokoinen suurin piirtein. Tai siis siinä oli pelkkä aukko. Tästä puuttuu se luukku, vaijerit, kaikki mekanismi, moottorit, systeemit. Sitten mä kyselin vähän niitä, niin se olisi ollut ihan törkyhintainen se koko setti. Ja mä sitten googlettelin ja katselin, että ei vitsi, että Renault Twingon rättikatto on aika siisti, että mitenkään se mahtaisi toimia tosiaan. Sitten löytyi läheltä, mä kävin sen hakemassa muutamalla kympillä ja mallaili hiukan tähän. Se oli vähän turhan pitkä, mä lyhensin sitä ja sitten leikkasin oikein koko se aukon tähän ja se istui siihen aika kivasti. Joo, kyllä. Toki sitten jos kovempaa ajaa, niin se ei välttämättä ole niin mukava kuin Mercedeksen alkuperäinen, mutta mä luulen, että tälle ei ihan hirveän kovaa tuo ajettu. Niin. Tämä on vähän semmoinen fiilistely, kiihdyttelyauto enemmän. Joo. Mihin kohti tässä sitten akku tulee? Äsken sä tuossa työntelit ja näytti aika kevyeltä, että ei ole varmaan vielä akku paikallaan. Joo, akku ei ole vielä paikoillaan ja se nyt tulee, ainakin ensimmäinen versio akusta, millä katsastetaan, niin se tulee tuonne apurungon päälle. Eli sinne on tehty tuommoinen peti mahdollisimman syvälle, että se on kaukana tästä perälinjasta sitten. Joo. Ja sinne koitetaan nyt saada se 50 kilowattituntia suurin piirtein mahtumaa, ihan valmiita
moduuleja meinaan käyttää. Eli ihan noita Teslan moduuleita vai jotain muita? No mä en käytä Teslan moduuleja tässä, että tässä mä käytän nyt sitten Bemarin moduuleja. Okei. Siis hybridin. Juu, Joo. ne on plug-in hybridin moduuleja ja niitä sinne pinotaan sen verran ja pakataan teräs koteloon, että saadaan se suurin piirtein 50 kilowattituntia. Siihen sitten akuhallintajärjestelmät ja ohjaukset sille laturille ja muulle, niin ne integroidaan. Tai itse asiassa ne akunhallintapiirit ja laturit ja muut systeemit tulee sitten tänne syvennykseen. Joo. Eli sinne on tehty tommonen kotelo. Eli jää niinku ihan käyttökelpoista peräkonttiikin vielä. Joo, siihen jää ihan hyvä peräkontti sitten, että saa kauppakassit laitettua sinne. Joo. Ja tähän ei nyt sitten tullut pikalatausta, täällä on vaan CCS. Juu, se on 3-vaihelataus. Mä en ihan senkään takia halua pikalatausta tähän, kun itse tehty akku ja kaikki systeemit, niin sitten se pikalatausasema kuitenkin pystyy antaa 150 kilowattia helposti pihalle. Ja jos joku bitti on vähän poikittain tuolla linjassa, niin sitten äkkiä käy, tai voi käydä huonosti. En usko, että käy huonosti, mutta voisi käydä, niin jätetään se mahdollisuus kokonaan pois. Että siinä on ihan ACDC-laturi sitten integroituna, mikä sitten hoitaa sen latauksen akulle. No mutta nyt on tullut tänne tallille tässä vuoden aikana toinenkin tällainen Mercedes. Mikäs juttu tää on? Tällainen 2-ovinen tai 3-ovinen G-Mersu. Niin mikäs juttu tää on? Se on Pätkä G. Pätkä G. Juu. Siitä olisi tarkoitus myös rakennella 4-vetoinen maastokykyinen maastoauto. Siellä nyt on voimalinja tavallaan kunnossa, että siellä on moottori on paikoillaan, se on kytketty jakolaatikkoon suoraan, eli vaihdelaatikkoon välistä pois. Ja jakolaatikosta sitten menee etuperälle ja takaperälle, että se on niinku sillä tavalla kondiksessa. Niin tää ei ole siis sun oma projekti, vaan tää on nyt vähän niinku tullut tänne työstettäväksi. Kyllä, se menee kaverille tonne pohjoiseen. Siellä on Siemensin induktiomoottori, joka tuottaa melko hurjan määrän tehoa. Ja sitten siinä on tommonen 300 kilowatin inverteri, joka sitten pitäisi vastata siihen, että saadaan pikku G liikenteeseen. Okei. Ja siis se moottori on nyt tuolla keskellä niin kuin auton jakolaatikon tilalla? Se on niin kuin vaihdelaatikon tilalla. Tuosta näkyy. Tuolta ehkä vähän näkyy. Joo. Eli siellä. Okei. Ja paljon siinä on tehoa siinä moottorissa? Jatkuva teho oli muistaakseni jotain 200 kilowattia suurin piirtein. Joo. Eli minkä pystyy ottaa tunnin ajan pihalle. Joo. Ja piikkiteho on sitten jotain... Vielä tuplasti vai? On 1000 kilowattia. Okei. Et sieltä kyllä lähtee sit helposti voimaa pihalle, jos tarvii, mutta inverteri rajoittaa tässä kohtaa, että sen maksimiteho on 300 kilowattia. Eikä tästä luultavasti ohjelmointi tullaan tekemään sille, että tässä on joku 150 kilowattia. Joo. Moottorista tulee niin hurja vääntö, että se ei tuo jakolaatikko tule kestämään sitä. Niin, joo. Et sen ehdoilla mennään. Silleen, että se on pehmeä ja mukavaa ja kestävä. Mitä sä oot nyt tehnyt? Tätä sähköistämishommaa vai peltitöitäkin? Vai? Sähköistämis ja sitten toki peltitöitä, tai ulkopuolelta en ole tehnyt peltitöitä, mutta sitten rungon puolelta noita kiinnikkeitä ja kannakkeita noille moottoreille, invertereille ja sitten voimalinjaan kardaneille ja niille muokkauksia. Siis tarkoittaako tämä nyt sitä, että tästä on muodostumassa sulle jo toinen ammatti tästä konversiohommasta? No vähän näyttää siltä, että alkaa olla ruuhkaa pikkuhiljaa. Okei. Onko niinku jonossa jo muitakin? No tuolla on sitten vielä kolmas ajoneuvo, tuommoinen 911 Porsche. No niin, katsotaan sitä kohta, mutta vielä tästä, niin mä muistelin, että toi Jessellä oli kans tällainen samanlainen projekti tuolla Kokkolassa, Kokkolan autohuollossa. Se meinasi laittaa niin kuin Teslan moottorin siihen jakolaatikon tilalle, mutta tässä käytetään siis se auton oma jakolaatikko. Joo, kyllä, koska sitten saatetaan ajaa kaupungissa tai maantiellä ja sitten maastossa varsinkin, niin sitten se jakolaatikko halutaan siihen, että voidaan puolittaa. Niin, puolittajat, Joo, koska muuten se huutaa sitten. Mutta tälle sisäpuolelle ei vissi ole tarvinnut tehdä niinku mitään muutoksia. No joo, ei muutoksia ei ole tehty, lähinnä kunnostusta sitten vaan. Akkupaketti tulee nyt tähän pyörän kaarien niin kuin tasalle periaatteessa tuohon väliin. Niin, eli tästä tulee sitten suunnilleen tasainen tästä lattiasta. Joo. Teräskoteloitu, hengitysventtiilit pohjan läpi alaspäin ja suojataan sitten vielä tänne ohjaamon puolelle. Eli tämä on sitten kaksipaikkainen sitten? Joo, kaksipaikkaiseksi tämä tulee jäämään. Joo, mutta tämä on niinku sillä käyttöautoksi tarkoitettu. Kyllä, joo. Ja mikä vuosimalli tämä oli? Mä en itse asiassa tiedä. Tässä on vissiin uudemmat nuo takavalot.
Joo, ne on vaihdettu ja sitten on jotain AMG-puskuria ja levikettä laitettu. Joo. Paljon tähän on akkua tulossa sitten? No se on nyt vähän vielä auki. Mulla on tuossa pöydällä noita Teslan moduuleita ja mä oon niitä hahmottelen just sitä, että miten ne sais pakattua tonne mahdollisimman järkevästi. Joo. Mutta sanoisin, että joku 70 kilowattitunnin paikkeilla, 80 kilowattitunnin paikkeilla suurin piirtein. Joo, eli aika reippaasti. Kyllä, juu, varsin reippaasti tähän tulee sitä. Vaikka ei nyt ihan kuitenkaan sitä 116, mikä siinä uudessa G-Versus on, mutta se on kyllä hieno projekti. Kauan sä luulet, että tämä vielä kestää sulla täällä? No, Mesla tarvii saada ekana valmiiksi ja sitten keskittyy näihin, että en uskalla luvata mitään, mutta Sä oot vuodessa viisastunut. mulla on 2 vuotta tavallaan aikaa tehdä tätä vielä. Okei, no niin. Et siinä ajassa se tarvii tulla valmiiksi. Joo. Niin minkälaiset näytöt ja systeemit tänne tulee sitten? Sinne olisi tarkoitus vähän samantyylistä kosketusnäyttöä kuin siinä, no itse asiassa siinä uudessa G-Mersussa. Joo. Ja samanlaiset kuin Meslassa, niin samanlaiset kosketusnäyttösysteemit, mistä pystyy valitsemaan sitten vähän asetuksia, puhaltimet kytkemään päälle. Ja Tähän ei varmaan saa sitä G-käännöstä. tähän ei saa, mutta tähän saa. Miten se sillä onnistuu, kun sulla on vaan 2 moottoria? No sitä täytyy vähän kikkailla, ne täytyy laittaa pyörimään eri suuntiin ja sitten eturenkaat kun kääntää linkkuun ja pyörimään eri suuntiin, niin se teoriassa pitäisi pyörähtää, jos on vähän liukkaampi alusta. Joo. Mutta saa nähdä. Sen mä oon testannut, että kun laittaa renkaat pyörii eri suuntiin, niin se kyllä polttaa kumipaikoillaan. Että se on hauska. Tällaisia ominaisuuksia löytyy. Kyllä. Tänne on siis vaihdettu näitä sisälokaritkin tähän. Juu. Onko tämä ollut siis huonossa kunnossa täältä edestä vai onko joku muu syy minkä takia? Tää on ollut todella huonossa kunnossa. Se on koko koppa tehty uusiksi ja runko on hitsattu. Tai itse asiassa runko ei ole hitsattu, mutta se on hiekka puhallettu kokonaan ja maalattu uusiksi. Mutta ne ei ole mun tekemiä. Ne on tehty tuolla pohjoisissa. Joo. Ja nämä ulkopuolen kaikki korityöt on siellä tehty, että ne ei ole mun kädenjälkiä tässä autossa. Joo. Hieno projekti kuitenkin. Joo. Sitten kun sen saa kunnolla liikkumaan ja pääsee tuohon piharadalle vähän testaamaan sitä, niin se on aika hauska. Nyt on jo vähän sen kanssa edestakaisin ajellut, mutta en ole vielä, kun ei ole ohjaustehostusta eikä jarrutehostusta, tai itse asiassa jarrut ei toimi vielä ollenkaan, niin se on vähän riskaa peliä. Että jos vaikka joku ohjelmointivirhe ja kaasu jääkin päälle, niin sitä ei sitten pysäytä enää mikään muu kuin seinä. Niin että kannattaa katsoa, että on kuitenkin se seinä sitten edessä. Niin, kyllä. Ja mahdollisimman lähellä. Niin. Ja mielellään oma seinä. Niin. No sitten oli vielä toi 3. projekti tuolla. Mennäänkö kattoo sitä Joo. vielä? No niin, täällä on nyt sitten tällainen vähän vanhempi ilmajäähdytteinen Porsche, mutta mikäs tää projekti sitten on? Yllättäen sähkö, niin siitäkin pitäisi tehdä. Tästä on tullut varsinainen konversiopaja nyt tässä vuodessa. Kyllä, se tarvii melkein laajentaa jo autotalliin, että mahtuu enemmän näitä. Ei vaiskaan. Joo, tää tosiaan sähköiseksi pitäisi rakentaa. Tää on varsin mielenkiintoinen alusta lähteä tekemään. Paljon yksityiskohtia, mitä pitää ottaa huomioon ja myöskin yksityiskohtia, mitä pitää tehdä tähän lisää. Joo. Se on erittäin mielenkiintoinen. Täällä on näköjään kaikenlaista muutakin viritystä tulossa kuin sähköstä. Että täällä on jotain Kevlar-osaa ja jousitus on muuttunut vissiin vähän eksoottisemmaksi vai? Kyllä. Tästä pitäisi tulla erittäin suorituskykyinen. Ja sen takia siellä on Kevlar-osaa ja joustus on muutettu. Nämä ei ole mun tekemiä, eli tämä tuli tässä kunnossa tänne. Joo. Tämä kori, tämä auto. Ja ne on tehty tuossa Turussa toisella pajalla. Joo. Aikaisemmin. Ja mun pitäisi nyt tehdä tähän sitten sähköistykset kaverille, että pääsee jossain kohtaa radalle ajelemaan sen kanssa. Ja tähänkin tulee nyt sitten, no itse asiassa ei tule Teslan pieni moottoriyksikkö, vaan tulee iso moottoriyksikkö. Ja se on itse asiassa on valmiina, se tuli tuolta ulkomailta. Mutta siinä on vähän murhetta, että se ei ihan lähtenytkään toimimaan sillä tavalla, kuin piti lähteä toimimaan. Et se on vähän saanut jäähdytysnestettä itteensä ja nyt tarvii sitten vähän miettiä vaihtoehtoja, että mitä sen kanssa tekee. Eli onko tuo just se tyyppivika, että se on just se tyyppivika. Vuotanut inverteri täyteen. Ja siihen itse asiassa Jessellä onkin siihen koko autohuollolla hyvä ratkaisu. On kehittänyt siihen sen uuden laipan sinne päätyyn. Joo. Ettei se vuoda tuonne inverteriin niitä nesteitä, mutta nyt on tuossa useamman tunnin mittaillut ja koittanut selvitellä, että
saako siitä vielä kalua, mutta vaihdellut siihen vähän osia, mutta ei se ei oikein lähde se vika sieltä pois. Tai sitten siellä on useampi vikakohde, niin hankala löytää. Joo. Se vaan nykien pyörii paikoillaan tai edestakaisin nytkyttää. Joo. Paljon tässä oli siis tehoa, sit jos sen kaiken saa käyttöön? Se oli jossain 500 hevosvoiman paikkeilla. Joo. Et se oli aika hurja määrä. Ja sitten hän pystyy vielä, näistähän saa huomattavasti enemmän sitten hetkellisesti, jos lähtee parametrisoimaan noita asetuksia tuolta, mutta mä luulen, että tästä tulee niin kevyt auto, Niin. että se täytyy jotenkin fiksusti saada, ettei sit pyörät vaan sudit tyhjää koko ajan. Mitä tämän paino voisi olla sitten? Se ei paljon yli 1100 kiloa tuu painamaan. Joo. Paljon tähän sitten akkua tulossa? No, tähän olisi tarkoitus kanssa se joku 50-60 kilowattituntia saada. Tässä olisi silleen, että tulisi eteen yksi akku ja taakse yksi akku. Ja niitä on, mä oon hiukan tuossa suunnitellut ja mallaillut, että miten sen saisi järkevästi toteutettua, ja se tarvii luultavasti lähteä kennotasolta tekemään sitä akkua, että sinne ei mitään valmista moduulia saa mitenkään järkevästi pakattua, että se tarvii itse sitten tavallaan muotoilla sinne järkevästi se akku. No miten se jäähdytys sitten on? Nestejäähdytys tarvii tehdä. Mutta sekin täytyy sitten soveltaa itse. Joo, kyllä. Mutta nykyisin on niin paljon kaikkia valmiita komponentteja, jäähdytyslevyjä, että se on tavallaan lämmönjohtotahna vaalle ja sitten tiputtaa sen rakennetun moduulin siihen päälle ja alla on sitten se jäähdytyslevy, niin se menee aika jouhevasti sillä tavalla, mutta totta kai siinäkin tarvii paljon ottaa asioita huomioon sen suhteen. Tässä on niin voidaan hiukan vilkasta tonne. Täällä on kohtalaisen hyvä tila. No on kyllä aika hyvä tila ja tosi matalalla vielä toi. Kyllä. Ainoa huono puoli mun silmään tässä on se, että mä en haluaisi ikinä laittaa akkuu kauhean keulille. Siinä on se kolariturvallisuus aina tulee sitten kysymykseen, että voi olla, että joutuu vähän tinkimään tosta alkupäästä, mutta tuohon saa ihan hyvän kokoisen, varmaan semmoinen 20 kilowattituntia, 25 kilowattituntia pakattua ja sitten taakse hiukan enemmän. Joo. Eli semmoinen kaksosainen akku, 200 volttia ja 200 volttia suurin piirtein. Näyttää vähän ruosteeseen toi luukku, mutta oliko niin, että nämä ei ole tulossa nämä luukut tähän? Joo, nämä luukut ei jää, että siihen on tulossa tämmöiset. Jaha, tää on jotain vähän erikoisempaa. Joo, se on niin kuin hamppukuitua. Okei. Muistaakseni. Ja siinä on taakse ja ne on kyllä ihan viimeisen päälle hienot. Tiedätkö, onko nämä Suomessa tehty? En osaa sanoa. Mun mielestä ne ei ollut Suomessa tehty, mutta voin olla väärässäkin. Joo. Mikäs tän aikataulu on? Ei ole varsinaista aikataulua, mutta niin nopeasti kuin mahdollista. Joo. Eli varmaan yritän vähän yhdistellä tän ja G-Mersun esimerkiksi akunhallintajärjestelmien kanssa, että saa yhdessä viety sitä eteenpäin, ettei tarvitse kumpaankin omaa järjestelmää tehdä, Joo. vaan käyttää samaa teknologiaa sitten kummassakin. Ootko sä tänne tehnyt näitä moottorin kiinnikkeitä vai onko nämä, ei ole vielä päästy sinne asti? Ei, mä en ole noita moottorin kiinnikkeitä tehty, että toi on tullut sieltä Joo. pajalta. Mennäänkö me sinne akkuihin vielä katsomaan? No katsotaan niitä hiukan. Ja sitten siellä on noita kromiosia, mitä Joo, on vedetty niin se. mustaksi. Täällä sulla on nyt sitten tällainen akkumoduulityöpiste vai? Joo, tässä on nyt Tesla Model S:n akkumoduuleja purettuna tähän pöydälle valmiiksi ja on just hahmotellut sitä paketin kokoa, mikä tuohon G-Mersuun pitäisi tehdä hiukan, että saa tarvittavan määrän moduuleja sinne sisälle. Ja mulla on toi Teslan alkuperäinen PMS-yksikkö tuossa, että saa kommunikaation sit noille moduuleille ja sitä pitäisi vähän tutkia ja mittailla ja softan kanssa katsella, että miten pääsee sit siihen sisälle, että onnistuuko se ollenkaan vai tarviiko aftermarket PMS hommata tähän sitten. Mitäs nämä muut osat sitten tässä? Siinä on noita jäähdytysputken pätkiä, mitkä yhtyy näihin Teslan moduulin jäähdytyskanaviin. Niin, tänne päin. Juu, ihan noita muutama kappale. Ja sitten on pääkontaktorit Teslasta, eli näiden läpi menee se kaikki sähkövirta sitten moottoreille tai inverttereille ja siitä moottoreille. Ja nämä tulee myöskin tuohon BMS-korttiin sit kiinni ja se ohjaa niitä jonkun verran vielä pähkäiltävää. Joo. Mistä sä oot hommannut näitä moduuleita? No itse asiassa siinä kävi sillä lailla, että tuli semmoinen kokonainen Tesla tohon ja siitä, se oli akkuvikaisena myytiin ja mä siitä otin Eli sä ostit sen Teslan vai? Juu, siitä tosiaan purin akun pois ja otin moduulit ja siellä oli yhdessä moduulissa oli tää viallinen kortti, niin se ei kommunikoinut ollenkaan sitten
tai se kommunikointi katkesi siihen ja totta kai se sit, jos ei toi yksikkö saa yhteyttä yhteen korttiin, niin sit se ei toimi ollenkaan. Eli siis se olisi voitu korjata se auto vai? Juu, olisi voitu. Joo. Oliko siinä paljon kilometrejä ajettu? Olisiko ollut joku 300 000. Joo. Mutta se tuntui siltä, että se oli jo kertaalleen vaihdettu se akku. Et siinä oli kaiken näköisiä merkintöjä ja se oli jännä. Siinäkin oli se yksi yleinen tyyppivika, eli se pääsulakkeen se kansi, niin siinä oli reikä. Okei. Siitä kosteus päässyt sit sisälle, mutta ei ollut mitään havaittavaa kosteutta akun sisällä, että se oli hyvä. Joo. Hyvä sitten. Olisi voinut olla sekin riski, että olisi ollut kaikki moduulit pilalla, mutta Niin. nämä nyt oli ihan viimeisen päälle kunnossa. Mutta tuleeko tästä nyt siis, paljon tässä on yhteensä? 85. 85. Joo. Et melkein riittää noihin kahteen, mutta ei ihan. Niin, kyllä. Mutta nämä menee tosiaan tuohon G-Mersuun kaikki. Okei. Porsche ja Meslaan tulee sitten erilaiset. Joo. Nämä on vähän, varsinkin Porschen olisi hankala muotoisia, ettei ne oikein istu sinne nätisti. Joo. Onko noi hybridien moduulit sitten niinku pienempi kokoisia, että niitä on helpompi Juu, sijoitella senkin takia? kyllä. Sitten niihin on integroitu niissä on yleensä jäähdytys integroitu valmiiksi ja kaikki, niin kun ne on pienikokoisia, niin niitä pystyy vähän sitten. Joo. Ja hyvin usein ne on pakattu jo niin kuin turvalliseen muotoon jo moduulitasolla, että ne on sitten helppo vaan koteloida johonkin teräskoteloon, ettei ole mitään semmoista riskiä, että tulee jotain muita virheitä siitä. Niin. Joo, nämä Teslan moduulit on varmasti ihan hyvin, mutta nämä on hankalan muotoisia tällaisia litteitä ja Juu. isokokoisia. Että ne. Kyllä, vaikka niissä on kapasiteettia kyllä aika paljon, että se niissä on hyvä. Joo. Hauska yksityiskohta, tuossa on Teslan tuotannon rework-merkintä, eli siellä on hitsattu uudestaan toi johdinlanka tuohon kennon päähän. Näkyy, Okei. että se on irronnut tosta ja se on viereen laitettu uudestaan kiinni. Siis kummasta päästä se on irronnut? Tuolta niin kuin levyn päädystä näkyy toi pieni jälki siinä vieressä. Ja Joo. tää on kyllä jännä designi kaiken kaikkiaan. Tää on niin kuin ihan niin paljon hitsattavaa, ettei mitään järkeä. Niin. Ja siis miten se menee se jäähdytys? Onko tämä jotenkin vähän joustavaa toi jäähdytys? Juu, se on aika joustava kanava ja se menee tämmöisten lämmönjohtokumisysteemien niin kuin sisällä periaatteessa ja se sitä kautta johtaa kennoihin sitten sen, että sehän ei ole mikään optimaalinen todellakaan. Joo. Eli se kiertää täällä niin kuin jotenkin näin? Juu, se menee täältä ulkoreunasta, sitten se tulee tästä välistä ja näistä leveimmistä väleistä aina se menee siksakkiin edestakaisin. Ja Eli periaatteessa yhden tuollaisen akkukennon toinen puoli on jäähdytetty Kyllä. siitä vaipan suunnasta. juu, yhdestä sivusta, niin kuin jos miettii, se menee tosta noin. Joo. Et ei hirveän paljon. Joo, mutta hyvin on toiminut periaatteessa kuitenkin. On, juu, kyllä. Niin onko täällä nyt sitten Meslan osia, pisteosia vähän maalattuna vai? Joo, tässä on tosiaan noita kaikki kromiosia, mitä autossa on ollut kiinni, alumiiniosia, jotka on kromaattu, on teräsosia, mitkä on kromaattu, niin niistä on kaikista poistettu nyt kromit. Niitä on vähän tasoteltu ja entrailtu ja sitten maalattu tuommoisella satiinin mustalla uretaanimaalilla, minkä pitäisi nyt pysyä niissä kiinni. Ja näissä oli aikamoinen homma yksitellen hieroa kaikki läpi ja fiksailla ja sitten maalailla. Ja suurimman osa joutui maalaamaan vielä pariin kertaa. Joo, Nämä on ihan menee tuonne ovien sisälle sitten joo. laseevasti, että nämä ei näkyviä, että ne on sen takia vähän röpösiä. Millä sä sen kromin otit pois? Hiomalla vai? Ihan hiomalla vai joo? Hiomalla, joo. Rälläkällä ekana ja sitten hiomalla vähän kevyemmin Joo. siitä. Ja sitten kun sieltä tulee se alumiini esille, niin sittenhän se tarvii tosi Niin. hellästi hioa, ettei se mene puhki siitä. Joo. Mutta kyllä se tuntuu ihan hyvin nyt sitten tarttuvan tuohon ja saa nähdä, miten ne pysyy kiinni. Niin. No onko tuossa vielä sellaisia osia, mitä pitäisi vielä puunata? Täällä on vielä sellaisia. Että vielä on ennen pääsiäistä pari pikku juttua. Joo, nämä itse asiassa on muovia. Nämä tulee tuohon niinku maskin keskelle. Se siihen maskiin keskelle. Joo. Et nämä pitäisi nyt, mä luulen, että mä koriväriin maalaan nämä. Joo. Ja sitten tulee nämä tämmöiset siivekkeet tulee sitten tuohon keskelle. Et ne on kaikki purettu palasiksi ja yksi kerrallaan Joo. hierotaan, että saadaan oikeasti se nyt sitten jonkunnäköiseksi toi Mesla. Joo. Ja sitten on kaikki ikkunoiden noi listat ja muut, niin ne on siinä. Joo. Ja tässä oli puskurit vai? Joo. Joo. Siinä on yhdet versiot niistä. Aha, okei. Voi vaihtaa sitten, jos ei miellytä. Joo. Mä luulen, että tämän kanssa tulee vielä vähän ongelmaa, eli toi pitäisi tosta saada vielä mustaksi jotenkin. Niin se on takaikkuna, sivuikkuna. Joo, mutta mä luulen, että se ehkä sitten tarvii teipata. Niin se on yksi hyvä vaihtoehto, se teippaus kyllä. Joo, voidaan vähän hankala lähteä maalailemaan. Mutta kyllä se
se ottaa oman aikansa, kun kaikki osat koittaa saada käytetyksi niin siistiksi ja sitten, että se kokonaisuus pysyy hyvänä. Niin Joo. Pikkuhiljaa. Sellaisia ne harrastukset on, että ne vie aikaa ja pitää viedäkin. Kyllä, se on just näin. Ollaanko me nyt kierretty kaikki projektit tässä läpi? Mä luulen, että aika pitkälti ollaan. Eihän tuohon fillariin ole mitään sähköä tulossa. Ei, siihen ei ole tulossa mitään. Ei. Ainoa on tuo vesijetti, mikä tuo kummittelee. Et siihen jossain kohtaa, sit, kun aikaa riittää ja Joo. resursseja, niin sitten. Niin. Mutta ekaan nämä tärkeimmät pois. Joo. No mutta toivotaan, että nähdään mesla sitten tuolla Amerikan Car Showssa pääsiäisenä, että sinne kannattaa tulla sitten paikan päälle ihmettelemään. Mutta varmaan sun somestahan löytyy aina päivityksiä, niin sanos vielä mitkä ne on ne kanavat. Pesosen Jarmo Instagramissa ja TikTokissa sama. Tuo on vähän hiljaisempaa ollut viime aikoina. Ei ole kerennyt kuvailemaan niin paljon, mutta täytyy koittaa aktivoitua sinnekin. Mutta kyllä sinne aina jotain tulee, että on vähän listoja maalattu ja muuta. Niin. Pari kuukauden välein joku päivitys. Joo, ei muuta kuin voimia vaan viimeiseen rutistukseen. Se on yleensä se viimeinen 20% vaatii sen 80% työstä. Se on just näin. Kiitoksia. Täytyy yrittää saada hommat nippuun ja messuille sitten. Ja kiitos kun katsoit ja käydä tilaamassa kanavaa ja käy tykkäämässä ja kommentoimassa mitä tykkäät näistä projekteista ja palataan sitten seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye!